Joo. Kai se nyt joo. Ottaa kyllä. Joo. Anteeksi. Kyllä ottaa. Joo. Mitä? Taas eteen. Korkoja kanssa. Korkoja kanssa. Korkojen kerran. Totta kai. Mä astuin just tommoseen kuolemaan. Nyt ollaan menossa vähän vielä muuten Napoleonille ostoksiin. Ciao. El Bimbo on vain mies. Täällä meidän hotellimme nimi on Bianco. Ei se ollut meidän hotelli, meillä on Star Hotel. Onko se niin Bimbo, että sä oot unohtanut? Otas noin. Kuvataan vähän kun suikuttaja kävelee. Oi, mä haluan tuolta otas vielä takapäin vähän kun mä kävelen. Fani tykkää. Täältä Viemonte Napoleonesta. Ja mä oon niin painava, että mulla oikeesti jää asfalttiin koroista jäljet. Joo, tää on niinku shokeeraava. Mä oon liian lihava Milanoon. Ylipainoinen Milano. Miten te pääsitte tänne? Siis otas toi nyt, näytetään se oikein. Että tässä kun seisoin, katsoin näyteikkunaa näin, tohon noin. Tää ei todellakaan ole mikään uusi asfaltti. Ei. I make footprints wherever I go. That's perfect.